Kulkukissa Laila, lokkina, onnellisesti, hengittämässä. Minä olen etsinyt ja löytänyt, kadottanut ja pettynyt, menettänyt ja surrut, rakastanut. Ja lähelle elämän lahjaa tullut. Minä olen istunut hiljaa. Minä olen juossut lujaa. Tuska on syönyt ja päin kasvoja lyönyt. Kuitenkin olen tässä onnellisesti. Hengittämässä. Rakastan tätä hetkeä, jonka elämä minulle antaa, ja minut hetkeen uuteen kantaa. Rakas ystävä, olet kenties kokenut pettymyksiä, surua, ehkä rakastunut. Nyt on uusi käännös tulossa ja olet tässä onnellisesti hengittämässä. Toivotan sinulle uuteen vuoteen 2020 onnellisuutta ja rakkautta.